Lähtöauto liikkeellä. Taisto alkakoon ihkujääkuningastittelistä. 2100 metriä ryhmäajolla kylmäverisille ja poissa numero 1. Nyt on 100 metriä starttiin. Lähtö on hyväksytty. Laukalla numero 6 Viru Valtteri, alussa jää 3 tähti Kepu ja 8 Sikke B ottaa alun myös maltilla, kun keulasta kamppailevat ja rinnakkain kaarteeseen painelevat 2 Lassikko 5 Juppe H. Lassikko johtaa ja Juppe H. Jouko Tarvainen likivaaka tasossa liukuu edelle, ottaa keulapaikan haltuunsa näin numero 2 Lassikko keulan kannoilla. Kolmantena tapahtumia tarkkailee numero 7 Patrikin Muisto ja neljäntenä harvassa letkassa numero 4 Turo Pilkku, viidentenä 8 Sikke B. Sitten tulee välimatkaa numero 3 tähti Kepu ja joukon jumbona numero 6 Viiru Valtteri. Tempo tasaantuu, porukka kasaantuu. Keulapaikalla numero 5 Juppe H ja puolikkaan väliaika on 28.5 ja väkivahva 3 tähti Kepu nousee toiselle. Rymistelee vauhdilla numeroa 5 Juppe H kohti. Tähti Kepu vaatii keulapaikkaa numerolta 5 Juppe H. Ja kun takakaarteeseen mennään, Tähti Kepu on hevosen mitan edellä, mutta ei valjakon mittaa. Näin numero 5 Juppe H jatkaa joukon johtajana. Tähti Kepu tulee rinnalla ja johtavaa seuraa 2 Lassikko, toiseen ulos 4 Turon Pilkku. Etusuora aukeaa ja porukan nestori 15-vuotias Juppe H. Jouko Tarvainen rattaillaan keulapaikalla. Ja numero 3 tähti Kepu tulee johtavan tuntumassa toista rataa. Kilometrin väliaika 29.0. Johtavaa seuraa numero 2 Lassikko, sen perässä jatkaa numero 7 Patrikin Muisto, toista rataa toisena 4 Turon Pilkku ja kolmantena 6 Viiru Valtteri, 7 täydentää sisärataa, neljäntenä tallaava 8 Sikke B. Radalla on 2 jääkuningasta, Turon Pilkkua juhlittiin viime vuonna ja Patrikin Muistoa toissa vuonna. Patrikin Muisto on myös ravikuningas vuosimallia 2009, kun takasuora aukeaa viimeistä kertaa ja 700 metrin kuluttua on selvillä. Kuka on tämän vuoden jääkuningas, kun numero 5 Juppe H jatkaa kärkipaikalla. Rinnalla rutistaa 3 tähtikepu ja kolmannen puolikkaan tahti on 28.5. Ratkaisevan puolikkaan aikaa ja toisessa ulkona vaanii Kittilän oma numero 4 Turon Pilkku. Johtavaa seuraa 2 Lassikko on vailla vapaata. Sama kohtalo tällä hetkellä numero 7 Patrikin Muisto. Takaa kehittelee kirja numero 8 Sikke B, lähtee kolmannelle. Toisella pysyy Turon Pilkku, ei pysy, lähtee kolmannelle Sikke B neljättä. Tilaa hakevat edelleen sisäradalla Juppe H:n takana juoksevat Lassikko ja Patrikin Muisto, kun leveällä rintamalla tullaan maali suoralle. Kenttä on täysin auki, kun tähti Kepu antaa voimien puhua. Sikke P laukkaa. Turon Pilkku tulee kolmatta. Latua hakee Patrikin Muisto ja Lassikko pujottelee välistä. Enää vajaat 100 metriä matkaa maaliin ja Patrikin Muisto saa tilaa. Jää kuningas toista kertaa. Onko se pelin henki? Tähti Kepu vastaa, mutta katsellaan maalikamerasta. Vahvasti näyttää Patrikin Muistolta.